pusikoituneempaa raidetta. Niin, sitä mä olisin ajattelin, että pääseehän siitäkin toki tuohon hakemaan noin vauhtia. Mut jotenkin vähän. No, se nähdään kohta. Molemmat jo keulivat tässä. Tänne ne on tulos. Tai en mä tiedä, joo. Ne käykin vasta kääntämässä toi seuraavan vaihteen. Niin. Se on hän. Joo. Se tulee ottaa noin raiteen sulut pois, eli kyllä ne tulee tänne.